Moikka! Täällä on Inski ja Rossu. Moi! Ja me ollaan täällä Basaarin avajaisissa ja me lähdetään avaamaan tämmönen herkku. Mitäs täältä mahtaa löytyy? Noniin. Ripataan kylmästi seal auki. Siinä se lähtee. Okei, täällä on tää hieno vihkonen. Mitäs me halutaan täältä? Umbreon. No, Eevee. se on aika. Sylve on Missä se 5 tonnin Umbreoni on? siellä. Herkkua. Oi vitsi, tää on hieno muuten tää boksi. Tää kiiltelee ja kimaltelee. Sitten, siellä lähti yksi boosteri jo karkuteille. Katsotaan mitä muut meillä on. Hienot nopat. Hieno promo. Nääkin on vissiin aika hienot. Mutta mä en nyt niitä jaksa availla. Nää ei kiinnosta ketään. Tää on aivan sleeve-kokoelmaa. Noniin. Sitten meillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onks näissä vaan 9 boosteria? Vaikka mä oon huijattu? 9. Okei, lähdetään avaamaan. Lähdetään vaan. Sori, mulla ei oo täällä nyt mukana mitään hienoa ringlightia, mutta ehkä te näette, mitä täältä tulee. Rops. Uplin, Houndour, Goldeen, Hoot, Executor, Crispin, Screamtail, Iron Boulder, Houndour, Lucario X. Seuraava. Okei. Sitten. Uplin, Sneasel, Hoot, joku. Pyroar, Padi Poffin, Seeking. Hei, Pokepallo, Dunsparce. On muuten nätti. Täällä on Hakasaut ja Rossu taustakommentoijina. Fesan Piditi, Groudon. Onko meillä muuten sleeveitä missään? Että jos se tulee joku hitti. Onko nää sleeveitä? No saisimme. En tiedä paljon nämä maksaa, mutta liivataan nyt kuitenkin. Joo, noi on kauniita. Kiva lisä noi pokepallot ja masterpallot. Bronzor, Aromatisse, Iwi, Hippowdown, Heatran, Rescuebord, Turo. Onks tääkin pokepallo? On. Hieno. Baby! Evilution on aina veto. Etenkin jos se kiiltää. Apua. So cute. Otetaan nyt tohon ja sliivataan myöhemmin, ellei nyt tuu Umbreoni. Tulee. 6 tonnin, on se varmaan laskenut. 6 tonnin Umbreoni. Tai 700 Sylveoni. Noniin. Sneasel, Oak, Dusclops, Dunsparce, Padi, Seeking, Kieran, joku. Tässä on niin ihana artti. Tässä on muuten niin ihana artti. On tää kyllä vähän pimeä tää ruutu. Ja Ogrebonin X. Okei, nyt se lasketaan. Se on veto. Nyt voisi tulla kyllä joku Evolution herkku Evolution. Munaleja, Larry, Dunsparce, Goldeen, Mochi, Executor, joku, Duskull, Archaludon, BBB. Sitten. Onko näitä oikeasti vaan 9? Miten musta tuntuu, että yleensä high-seteissä on ollut 10, vai onko se niin, että Pokemon Center-versiossa on sitten se 10? Tää on kans mun mielestä ihan törkeän söpö. Lunarion. Hyvät värit. On. Larvitar, Black Belt, Execute, Binding Mochi, joku, Pyroar. Lisää pokepalloja. Toi on hieno. Tää on muuten hieno. Okei, on hyvä tietää, että nämä pokepallot ei ainakaan mitenkään ihan älyttömän harvinaisia. Että jotain kivaa edes. Hei, tää on kiiltävä energia. Toi on hieno. Kato. Täällä oli aiemminkin. Hei, mitä hittoa? Nää kiiltää tosi huonosti. Onpas tyhmiä. Apua, sieltä tulee joku. Jatketaan. Heippa. On tässä kyllä jotakuta, joka jätää Iivan haukassa tänne. Joo.
Budeu. Todella söpö. Budeu. Tää on. Me tehdään striimiä tällä hetkellä. Tää on ihan kohta finito. Iwi. Turo. Slowking. Glass Trumpet. Hei tääkin, ei oo. Mä katsoin, että se on joku pallo. Okidoki. Glaceon. Hei, onks tää nyt toka Glaceon? Kolmas klase. No niin. Eli reverse ja 2 holoa, kyllä. Kohta mennään viimeisessä pakassa, niin Aromatisse, Iwi, Hippowdown, Pinsir, joku bug, catching setti, Rayar. Oi vitsi. No tää on hieno. Pokepallo Pyroar. Tosi hieno. Applin ja Ursaluna. Noniin, last pack magic. Last pack magic. Anna jotakin. Ole sen arvoinen boksi. Please. Larvitar, Buneari, Professor, Pinsir, Heatron, Crispin. Tää on söpö. Shamin, Friendsin Paldea. Hei, Masterpallo! Masterballi. Nyt on normipokepallo ja masterpallo. Joo, ja tää on nätti. Hei, täällä on joku muukin. Oli oikeesti last pack magic. Noniin. Onpa hienon näköinen. Tää on hieno. Kiitos.